Sinne parempi aloittaa tällä videokameralla näin jatkossa. Tää liittyy noihin varpaisiin. Niihin tuli marraskuun puolivälissä. Välissä niin semmonen jokaiseen varpaaseen toisen asteen polovamma, joka näkyy joko enää vaan vähän se tai ei lainkaan. No, isossa varpaassa oli palovamma. Sitten ei näy enää jälkiä siinä. Tuossa sitä jonkun verran on niin jäljellä. Tuossa. Sietää kosketusta aika hyvin minun mielestä. Tossakin ihan hyvin sietää tota koskettelua ainakin omaa sormea. Tossa oli myös palovamma. Tuossa, no, tuossa kohdi mitä minä hiplaa. Sitten on lähtemässä toi yksi kuoleva ihon kohta pois. Antaa sen lähteä sit ajan mittaan, kunnes siihen on toi terve iho tullut tilalle. Mitähän täällä olisi? Sitten toi ihan vasemmanpuoleisi varvas. Niin siinä on sitten kanssa semmonen ton samanlainen jälki. Kyllähän nää toisen asteen palovammat on niin semmosia kipeitä ja rajujakin, että ei niitä toivois kellekään. Ei edes pahimmalle vihamiehelle, niin kuin sanonta kuuluu. Jotenkin tuntuis toi valo osuvan tohon linssiin. Koska se vähän laskis tota veroa. Mä koitan tuolla varovasti. Se on toi yksi varvas lähinnä tommonen, jossa niin on tommosta. Vielä tommosta niin sanotusti tosta. Selvästi tuommoista, joka on vielä vähän parantumaton. Eli siinä on toisin sanoen hoidettavaa vielä tuossa varpaassa. Se on toi toisiksi vasemmanpuoleinen varvas. Tää mihin myös sormikin osui nyt. Se tuntuu myös sormessa niin toi tuntuu toi kosketus niin semmosena kipuna itellä. Siinä ne aika hyvin näkyy. Näkyy nyt sitten itellä. Aika lailla on kyllä ollut karseita jälkeä alkujaan näissä silloin, kun oli tarkoitus, tai siis silloin kun piti mennä tuonne Jämsän sairaalaan näyttämään näitä. Siinä tuli
kuultua siihen aikoihin ekan kerran, että näitä käy toi paikallinen kotihoito sitten katsomassa. Onhan siitä tullutkin sitä niiden käynnistä jonkun verran sitä, sitten sitä kustannusta itselle. Vaikkei minullakaan mitenkään nyt sentään toi raha niin puissakaan virtaa. Tai siis raha ei virtaa mitenkään. Että en minä mitenkään mikään miljonäärikään. Asia voi siis ihan tolleen ilmassa. Mulla on nyt vähän noin sanat. Tuppaa tollain. Menee sekaisin välillä. Toivottavasti se nyt ei haittaa ketään. Kellä tahansa voi olla puhevikaa.